Yleisö. Terve, minä olen Marko ja videoblogia jälleen kerran rangetesti. Seat Leon e-hybrid, eli ladattava hybridi tällä kertaa. Tästä autosta on itse asiassa ollutkin vähän aikaisemmin puhetta, muun muassa talvella oli, kun oli se Skoda Octavia PEV tuossa alla. Ja taisinpa tuossa pohdiskella ääneen myös tuossa Ford Kuga PEVin koeajonta ainakin sen ensi tutustumisen aikana. Että pitää varmaan nyt video viimentää Seatte ottaa ajon, kun siitä on ollut puhetta. Mutta pointtina oikeastaan tänään on se, että kun sillä Skoda PEVillä ajettiin talvella, taisi olla semmoinen parisinkymmentä astetta pakkasta, 15-20 astetta pakkasta, ja sillä pääsi semmoisen reilu 40 kilometriä, ja sähkönkulutus oli niillä pakkasilla, taisi olla muistaakseni sieltä pikkasta vaihe 22-23 kilowattituntia 100 kilometriä kohta. Ja tämä Leon e-hybrid jakaa hyvin suurelta osin teknisesti sitten tekniikkaa sen Skodan kanssa. Toki myös sitten niin kuin Volkkaristahan on Golfista olemassa myös ladattava hybridi ja sitten myös A3:sta on olemassa ladattava hybridi. Nämä kaikki neljä, niin suurin piirtein, melkein voisi sanoa varmaan, että yksi yhteen, sama voimalinja tuolla niin kuin kuoren alla. Ja tällä hetkellä nyt tuolla mittaristossa lukee 100%, nyt on johto vielä tuossa autossa kiinni, mutta täällä on keskinäytössä tuosta toinen kamera käyttöön, niin täällä on nyt sitten lukee 50 kilometriä e-toimintamatka, ja nyt sitten näkyy tuossa, että akku on sitten aivan täynnä. Eli tässähän on 13 kilowattitunnin akku, josta on käytettävissä sitten 10,4 kilowattituntia. Ja tosiaankin talvella pääsen reilu 40 kilometriä sitten pakkassäässä, että saa nyt nähdä sitten, että miten käy. Sanotaan, että odotukset on korkealla tässä, koska nimittäin tämä on pikkasen ehkä aavistuksen pienempi auto, ja nyt on kesäkeli, nyt on kyllä tosin ollut monta viikkoa tosi lämmintä. Tuolla mittaristossa lukee tällä hetkellä 33 astetta lämmintä. Se ei ole ehkä ihan niin paljon todellisuutta. Tämä auto on ollut tässä nytten päivänä paikallaan auringossa, että se pikkasen ehkä nyt saattaa vähän valehella, mutta katsotaan nyt sitten, miten paljon vertautuu sitten siihen talven lukemaan tämä Seatin kulutus- ja toimintamatkaa. Nollataan tuosta vähän näitä katsotaan, antaako se, ei se anna näköjään käynnistää vielä, mutta ei mitään, nollataan tuosta nuo näytöt ja otetaan johto irti ja lähdetään ajamaan ja katsotaan, miten pitkälle tällä Seatilla pääsee näin aika lämpimässä kesäkelissä. Tervetuloa taas mukaan! No niin, ja tässä isommalle tielle jo päästiin, ja niin kuin toivottavasti näkyy kuvasta, niin aika mustan näköistä tuoretta asfalttia on tässä nyt sitten alla. Sen verran tuosta nopeusmittarista vielä, että muutaman kilsan näyttää heittävän, niin 120 tuossa laittaa vakkari, niin se on sitten hyvin lähellä sitä todellista satasta. Ja tietysti
nyt on tämmönen lämmin keli, nyt on lämpötila pikkasen vähän laskenut 30 asteeseen, en tiedä onko se vähän vaan paljon, mutta tietysti itse nyt tietysti tykkää, että kesällä saa ollakin ihan lämmintä, mutta ymmärrän kyllä ihan taas, että kaikki ei varmasti ole asiasta samaa mieltä, mutta kyllähän on ihan mukava, kun on pitkästä aikaa tämmönen kunnon kesä. Mutta ihan jännä on nyt nähdä, että mitenkä ja mihinkä toi polttoaineen kulutus nyt sitten, tai itse asiassa tarkkaan sanoen tuo sähkön kulutus korjaan, että mihinkä se nyt sitten asettuu tuossa, että 23,2 tuolla on nyt tällä hetkellä niin kuin keskimääräinen sähkön kulutus ja 44 kilometriä näyttää sitten täällä toimintamatkaa, 87%. Jotenkin vähän, niin, jotenkin vähän äkkiseltä on tuntuu, että aika vauhilla nyt on tippunut toi akun prosenttinäyttö, vasta 5 kilometriä on tultu, mutta toki tietysti tässä nyt oli auto tosiaankin päivän ollut tuolta jo niin sanotusti lämpiämässä tuolla ulkona auringossa, niin kyllähän se nyt sitten ensimmäisellä kilometrillä varmasti ottaa aika reilusti sähköä, että tää pyrkii viilentämään tätä sisätilaa, vaikka tässä ikkunat olikin sitten jonkin aikaa puolisen tuntia ennen tätä liikenteeseen lähtöä, niin auki, että vähän jäähtyisi tää auto. Mutta ihan jännä nyt kyllä seurata, että mitenkä pitkälle tällä oikeastaan tällä Seatilla pääsee, koska talvella niin oktavilla mentiin se reilu 40 kilometriä, pikkasen vähän reilu 40 kilometriä sitten pakkassäässä, niin ei mitään, seuraillaan. Tutussa välipisteessä Kontiolahti lähestyy, tuossa on Vesitornitien vasemmalla puolella. 18 kilometriä tultu ja 18,2 kilowattituntia 100 kilometriä kohti on nyt sitten toi sähkön kulutus, mihin se on painunut. 37 kilometriä toimintamatkaa vielä jäljellä. Jännäks menee. Tiedä vielä vaikka oikeassa se 50 olisikin toi toimintamatka näin kesällä. Pistä kommentteihin, jos mikä on sun arvaus, niin voidaan sitten yhdessä vähän arvotella tää videon sitten aikana ja jälkeen, että mitenkä paljon heitti toi arvaus sitten sulla. 67% akkua tuossa, että kyllähän se tietysti, ei tää nyt mikään niinku maailman suurin akku tosiaankaan tässä ei oo, niin kyllähän se tietysti sitten tahtoo sitten prosentit aika vauhdilla silmissä pienitä. Mutta muuten tällä tavalla Leon, niin melkein voisi sanoa, että tuttua volkkaria ehkä, mikä nyt ei sinänsä varmastikaan mikään yllätys ole, että tämähän perustuu samalle pohjalevylle kuin Golf ja A3 ja sitten myös Octavia. Octavia on pikkasen vähän sitten venytetympi versio näistä kolmesta sitten. Mutta muuten niin kuin voimalinja, niin hyvin pitkälti sama sitten näissä. Ja ohjattavuudelta, niin tällä tavalla maantiellä, niin kyllähän tässä on ihan sopivasti tuntumaa sillä tavalla. Ja aina on hieno asia, että kun auto kulkee kiemurtelematta suoralla tieltä suoraan, niin se on aina hirmu iso asia. Eipä näin tietysti nämä uudet autot, niin eihän näissä nyt, tai oikeastaan niin hyvin arvohan näissä nyt on mitään sen kummasemmin tullut. Ehkä talvella tietysti, kun on enemmän loska ja lunta ynnä muuta, niin sitten saa ehkä enemmänkin kaitsea, mutta tällä kesäkelissä, niin kyllähän nämä ihan järjestään suoraan kulkee, että sen suhteen ei mitään ihmeellisyyttä. Jonkin verran totta kai rengasääniä kuuluu tässä, 17 tuuman renkaat on tässä alla, 22545-17 ulkomuistista, eli sen suhteen niin melkein voisi sanoa, että aika tyypillinen nykyajan rengaskoko. Leonin perusmallissa näytti olevan 16 tuumaset. Sitten tässä, katsotaanpas nyt, mikä se nyt oli tämä termi tälle varustetasolle, Excellence. Niin tässä on sitten 17 tuumaset ja siinä FR:ssä on sitten 18 tuumaset. Että sillä tavalla pikkasen vähän menee tietyllä tavalla portaittain noin varustetaseen mukaan sitten noin rengaskoot näissä. Sen verran tuossa varustelistaa vähän kattelin läpi ja nämä PEVI-versiot, nämä ladattavat hybridit, niin näähän on siellä malliston siellä yläpäässä. Näihin on ladattu jo aika reilusti
varusteita jo ihan tehtaalla, näitä semmoisella niin sanotusti karvalakki varustetasolla saakkaan, eli vaihtoehdot on sitten tuo Excellence ja sitten FR. Ja tässä on toi oikeastaan ainoita asia, mikä nyt sillä tavalla kiinnitti huomiota näiden kahden välillä, eli Excellence ja FR välillä, niin on tuo rengaskoko, ja sitten tässä on langaton kännykän latausalusta tuossa, mikä tässä sitten jostakummas nyt sitä FR:stä puuttuu, mutta sitten siinä on taas tuumaa isompi rengastus sitten. Et muuten niin kuin hyvin pitkälti samalla, niin totta kai siinä FR:ssä sitten pikkasen vähän urheiluispainotteisempi on toi toisella tuolla niin kuin näkymäisellä tuolla täällä sisällä. Tässä on vähän tämmöistä todennäköisesti aitoa muovipuuta, tosi ihan fiksun näköistä on kyllä pakko sanoa, että sillä tavalla vähän yritystä on, mutta oikeastaan sama juttu kuin siinä Octavegassa, niin kovaa muovia kyllä löytyy täältä hyvin paljon, täällä päällä on. Täällä on sitten vähän tämmöistä pehmeämpää ja materiaalia sitten semmoisessa paikassa on vähän pehmeämpää, että missä nyt sitten käsiä pitää tai kyynärpäätä pitää tai muuta tällä tavalla, niin kuin rattia sun muut tällä tavalla. Siinä mielessä, että niissä paikoissa on nyt sitten pehmyttä, missä nyt yleensä käsiä pidetään, mutta muuten kyllä aika äkkiä sitten on pikkasen vähän muovia kyllä täältä löytyy enemmän ja vähemmän. Sitten puolessa välissä menossa 50% just napsahti 49% tuossa ja 28 kilometriä on tultu ja 27 kilometriä on sitten toimintamatkaa jäljellä. Tää näyttää yllättävän hyvälle. Tiedän vielä vaikka, no en tiedä, jos ihme tapahtuu, niin vaikka saatetaan päästä Kolinportille, mutta se voi se 59 kilometriä sinne Kolinportille olla pikkasen vähän kovaa pyyntö, mutta katsotaan miten käy. 17,7 kilowattituntia 100 kilometriä kohti on toi kulutus laskenut tossa ja 71 kilometriä tunnissa on ollut sitten keskimääräinen nopeus tällä reissulla. Tää näyttää jo hyvältä. Akkunäyttö näyttää tuolla ja 20 kilometriä on toimintamatkaa vielä jäljellä ja 38 kilometriä on tultu. Ja nyt on näköpiirissä se risteys, mihinkä rullattiin muistaakseni sitten siellä Skoda Octave Pevillä talvella. Tämä näyttää nyt kyllä hämmentävän hyvältä tällä hetkellä. 17,2 kilowattituntia 100 kilometriä kohti on nyt kulutus ollut ja sinne Kolinportti on 59 kilometriä muistaakseni matkaa. Tää menee nyt kyllä vähän jännäksi sille, että niinköhän tällä muuten päästään sähköllä sinne. Joo, sen verran tuossa vielä noista varustista olikin puhetta jo aikaisemmin, että hyvin on kyllä nämä PEVI-mallit jo niin kuin varusteltu alun perinkin. Niin, jostakumman syystä näihin ei saa sitten sitä parempaa audiota, Beats Audion audiota, mikä luki tuolla varustelistalla. Se voi johtua toki varmaankin sitten siitä, kun katsoi tuonne takakonttiin, niin siellä ei hirveästi ole supparille paikkaa. Että se voi sitten johtua siitä, ettei saa sitten parempaa audiota, mutta ihan kohtuulliset nämäkin on, mutta ei nyt ehkä sillä tavalla, että jos nyt haetaan niin kuin maailman parasta hitiä, niin ehkä sillä tavalla, mutta ihan ok laatuset. Tuohon pyssykyläkillä sitä sillä Octavilla sitten tultiin ja tehtiin uukkari. Mutta nyt on tosiaankin 40 kilometriä tultu, 16 kilometriä näyttää toimintamatka näyttö tuossa ja siitä se vaan pikkasen vähän reilussa 17 kilowattitunnissa toi kulutus näyttää pyörimään. Nyt kyllä pikkasen vaan jännittää. Mitähän käy sen Kolinportin kanssa?
nyt ilmestyi tuonne mittaristoon tuohon akkunäytön viereen, taisi olla 12%, niin ilmestyi tuommoinen oranssi latausaseman kuva. Nyt on 10% näköjään akkua jäljellä, 49 kilometriä on tultu ja 5 kilometriä näyttää sitten tuossa toimintamatkaa jäljellä. Tuohon se on 17,5 karkeasti kilowattituntia 100 kilometriä kohti, niin toi sähkön kulutus sitten asettunut. Ja 80 kilometriä on keskitunti nopeus tässä ollut, 37 minuuttia on tultu tässä. Ja itse asiassa en ottanut muistuttaa sanoa, että alussa oli toi lämpötilapyyntö 21 ja sitten pistin puolella asteella vähän alaspäin. Tuota vähän, itse asiassa tuossa vähän ihmettelin, kun se näyttää aina lähdössä olevan 21. Olipa sitten edellisellä kerralla mikä lämpötila säätö sitten tahansa tuolla, niin aina näyttää olevan lähdössä 21. En tiedä sitten liittyykö siihen, kun täällä valikossa on semmonen tuossa kohta, niin täällä on tämmönen seisontailmastointikohta, niin täällä on 21. Laitetaanpas huviksi se 20, niin katsotaan mitä se seuraavalla startilla sitten on, että ottaisiko se tuosta sitten jonkin verran vähän asetusta, minkä mukaan sitten lähdetään liikenteeseen. Mutta kohta aletaan olla niillä seutuvilla, missä taitaa näkyäkin se Kolinportin mainoskyltti, tuollahan se onkin, missä muistaakseni lukee 6 kilometriä. Ja näillä kieppeillä niin taisin sen Ford Kuga-pevin rangetistissä vähän miettiä että, ja arvotella, että mitähän tässä mahtaa käydä. Ja tässäkin saattaisi muuta semmonen juttu olla, että jos köröttelisit hiljempaa, niin saattaisi vaikka hyvinkin riittää toi toimintamatka tuonne Kolinporttiin. Että tietysti nopeudella on taipumus vaikuttaa kulutukseen, niinhän se on polttomoottorin puolellakin, että mitä kovempaa ajat, niin sen sitten enemmän se sitten syö sitten polttoainetta tai tässä tapauksessa sitten sähköä. Joo, nyt on 1 kilometri toimintamatka enää tuolla jäljellä. Pistetään tänne vasemmanpuoleiseen näyttöön toi toimintamatkanäyttö 1 kilometri. Sitten laitetaan tuosta energiavirta näkyville, niin voidaan sitten vähän seurata, että missä vaiheessa toi polttomoottori sitten hörähtää käyntiin. 53 kilometriä on nyt tultu, 39 minuuttia. Tälle akkukoolle niin sanoisin, että ihan hyvä suoritus kyllä jo tähän mennessä, että nyt jos sitten vielä mennään kovinkin reidusti yli 55 kilometriä, niin se on kyllä aika hyvin. Nyt siellä on 0 kilometriä taulussa, sähköisen toimintamatka vielä näyttäisi kuitenkin 2% akkua olevan ja tuolla nuolet juoksee akusta renkaisiin päin, että mentäisi sitten sähkömoottorin voimin vielä. 54 kilometriä edelleenkin tuolla ja vähän veikkaa, että ei ole kyllä kovin kaukana siitä, että kohta napsahtaa sitten bensakone tuolta käyntiin. Nyt tuli 55 kilometriä tuossa. Nyt ollaan samoissa kuin kuka. Nyt rupesi tuolla välähti tuolla, että bensamoottori lähti käyntiin ja täälläkin sitten rupesi näkymään. 55 kilsaa mentiin sähköllä. Aika hyvin mun mielestä. Hyvä suoritus kyllä. 10,4 kilowattituntia on käytettävissä olevaa energiaa sitten tässä akussa. 55 kilometriä, 40 minuuttia tultiin. Ja katsotaan, mikä se on tuolla sähkön kulutuksen lukema. 17,2. Sen verran oli sitten tuo sähkön kulutus. Mun mielestä hyvä suoritus kyllä. Kuitenkin Leon on ihan mun mielestä niin yllättävänkin iso auto sillä tavalla. Ja tietysti tää on tämmönen perinteisempi auto. Kukahan on vähän semmonen katumaastorin kokoinen, että paljon korkeampi. Ja vähän veikkaa, että siinä on enemmän käytettävissä olevaa sähköenergiakin sitten, että sen takia sitten suurin piirtein samoja matkoja päästiin sillä, että mutta mun mielestä hyvä suoritus kyllä Leonille. Sielläpä se näkyykin Kolinportin risteys, että käydään sillä kääntymässä ja sitten ajetaan seuraavassa osassa takaisin ja katsotaan, mitä tämmönen Leon kuluttaa sitten polttoainetta, kun on akku tyhjä. Hei, tämmönen video. Tällä kertaa pistähän ihmeessä kanavatilauksessa, että kanava ei ole tilannut peukkua. Totta kai toivoo, kommentoikaa, jakakaa ihmeessä. Mullahan ilmanen ja näkyvissä oleva julkinen Instagrami, käykähän pistämässä sekin seuranta, jos haluatte vähän tietää etukäteen, että
minkälaista elämää se mun elämä on, minkälaisia autoja on tulossa ajoon ynnä muuta. Hei, tosiaankin kiitokset katsomisesta, pistäkäähän tosiaankin seurantaan hommat ja ei muuta kuin taas seuraavaan videoon. Morjes!